sitten maalisen viimeistelee Tsiikko, numero 10. Ja näin on muu maailma siirtynyt ottelussa 1-0 johtoon, kun ottelun ensimmäistä puoliaikaa oli pelattu hieman yli 28 minuuttia. Ensin kärjessä Kinalia, George Kinalia järjestelee tilannetta, syöttää tuonne oikealta. Sieltä tuli kova laukaus, sen teki Sanchez ja Zoff ei onnistunut. Aina ottelu saatu käyntiin. Turhat katkot ovat toistaiseksi olleet poissa. Ja siinä täydellinen hassi Euroopan joukkueelta ja niin Bellumi minuuttia. Siinä oli todella monenkin miehen harha potkua ynnä muuta ja niin Bellumi onnistui tuossa tilanteessa. Ja Keegan onnistuu kaventamaan 1-2. Siinä oli kyllä hieno eurooppalaisyhdistelmä. Nopeat seinäsyötöt ja niin Keegan loppujen lopuksi sinetöi tuon Euroopan joukkueen avausmaali. Hieman paitsiolta haiskahtava tilanne, mutta syöttöhetkiä siinä ratkaisee, eli hetkellä jolloin tuo syöttö annettiin, niin lukaisua maalin saakka se ei kyllä kovin helpolla onnistu. Mutta tuo onnistuu. Petsai onnistuu siinä tasoittamaan. Sen toista puoliaikaa pelattu runsaat 33 minuuttia, ehkä 30,5 minuuttia. Ja näin on tilanne 2-2. Hyvin on Eurooppa noussut tuosta muun maailman 2-0 johdosta tasatilanteeseen 2-2. Antonioni. Ja maalivahdille tapahtui nyt kyllä pahaa lipsahdus. Thomas enää vain noin puolisentoista minuuttia. Mikäli ei sitten tuota jatkoaikaa ole tullut, että 8 minuutin kohdalla Antonioni on vienyt Euroopan tässä ottelussa johtoon.